Terveisiä kävelyltä. No kävelitkö kauaskin? No mitä se sulle kuuluu? Juoppo paska. Kävelin kaupankin ohi. Teki niin mieli mennä sitten. Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein peto välyjen välissä. Semmoista. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Ihan tarpeeksi. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menosta. Joo, kyllä sitä sanotaan, että ei missään nimessä kannata jättää kesken sairauslomaa. No mitä se sulle kuuluu? Vittu, nyt mä sekoisin. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. Nyt on kyllä niin hyvä ja energinen olo, että mä menisin Takahuoneeseen. kun sulla on noin isot kassit. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat. Seksivalistusta. Mutta mä oon jo ihan terve. Joo. Voit sä antaa mulle herkkua maitopurkeista. No mä tekisin toiletissa Yläkermaa. Maitopurkeista. Niin siis sä haluaisit avata kaupan? Mitäs toi tarkoittaa? Mitä helvetti? Mutkun! No, homo tietysti jatkaa töissä. Joo, mä pidän mielelläni vapaan aamupäivän. No se on selvä peli sitten. Tuus tyttö kyytiin. Vähän. Se on homo.